Terve. Tämmöistä knorrin sitten pikaruokaa, niin kuin mihin kaadetaan vaan kuumaa vettä joukkoon, niin oli sitten tarjouksessa jossain, oli niin kuin 4 kappaletta vitosella, että pikkasen alennusta, niin mä sitten valkkasin täältä semmosia, mistä mä tykkään. Tässä on niin kuin polognese ja tässä on muuten palmurasvaa, katselin jo sen verran noita. Sitten green pesto, mikä on semmoinen, että mä en varmaan ikänä, mutta näitä polognesejä mä oon tehnyt jostain videoon. Mä laitan kuvaukseen linkin. Ja tässä on myös palmurasvaa tässä green pestossa. Ja sitten on silikonkarneita, oli ihan pakko ottaa tietysti. Mä oon parista silikonkarneesta kanssa tehnyt video, niin mä laitan kuvaukseen linkit niihin. Ja sitten oli tota karri juttua. Että ne on sitten vaan semmosia, että näihin kaadetaan kuumaa vettä ja annetaan olla 5 minuuttia, mutta katsotaan pikaisesti sitten noi aineosat siinä. Tässä polognesessa on sitten ravintosisältö, tässä on semmoset oli siinä ja katsotaan sitten tää green pesto. Tässä on aineosat. Sitten ravintosisältö on semmoset oli siinä. Sitten silikonkarneissa on aineosat. Ja sitten on ravintosisältö. Ne oli semmoset ja sitten karrissa on aineosat. Ravintosisältö. Että semmoset oli ne jutut näissä sitten. Ihan vaan, mä oon jotain niitä lämminkuppia joskus syönyt tai jotain, mutta niin kuin en ole kyllä näitä. Siis ei viti kauheasti kallistaa, mutta näkyykö siitä, täällä on tämän näköinen sisältö tässä karjutussa. Sitten silikonkarneessa on taas tän näköinen. Tää haisee no pikkasen erilaiselle toi karri ja tää kyllä, että vähän tuli semmonen pahvin tuoksu niinku. Sitten kreamo pesto. Tää ei haisi oikein millään. Tässä on niinku tämmönen sisältö ja mennään sit vähän tieltä tähän polokneeseen. Tää on ihan peruskauraa. No oikeastaan noi tuoksut ei oo kyllä mitään sillä lailla hirveen. Nyt sitten vaan kaadetaan tähän vettä ja 5–7 minuuttia sitten. Tässä on tota sitten toi merkkiviiva, mihin asti sitä kaadetaan tuohon. Eiköhän kauheasti vettä tule. Ja kyllä näyttää, että tässä on niin vähän, että tää on semmoista välipalakamaa mun mielestä. Vaikka nää syö kaikki 4, niin ei näistä kyllä meikäläisellä maha täyteen tule. Pikkasen jäi vajaaksi, noin. Mutta odotellaan sitten, kun ne
on valmiita. No niin, nyt ne on ollut siinä sitten varmaan kohta 10 minuuttia, niin aloitetaan tästä Greenpeacesta. Mä oon semmoisen järjestyksen ottanut, että mä jätän niinku semmoiset omat mieltymykseni järjestys, siis jätän nää viimeiseksi. Mä aloitan tästä ja sitten tämä karria. Sitten polokneese ja loppujen lopuksi toi silikonkarnea tietysti, kun siinä lukee sili, mutta kyllä tää ihan tää on tämmöstä makaronimössöä, etteipä tässä paljon muuta niinku, mutta maistetaas. Tää on semmoista vähän silloin, ei tässä mikään voimakas maku on, mutta kyllä tuossa noin niin kuin mausteet maistuu, mitä kaikkia tässä oli. Otetaan ihan tätä lientä tästä. Siis ajatellaan tämmöiseksi pikaruuaksi, niin kyllä tässä ihan kohtuullinen maku on. Jos en mä ihan väärin muista, niin nämä maksaa jotain 1,5 euroa, 1,80, jotain tämmöistä, 1,40-1,80, riippuu mistä ostaa, että mä sain nämä, kun olin 5,4, niin sain sitten, niin kuin sanoin, niin pikkasen halvemmalla. Kyllähän tämä ihan syötävää on, ei siitä ole kiinni, mutta ei tässä mikään semmoinen kauhean häppöinen maku ole. Se oli eka. Sitten tämä karrijuttu, mua kiinnostaa myös sillä tavalla, tässä on sitten riisiä ja niin poispäin, niin tämä on semmoinen, että mä esimerkiksi ostan noita, kun mä ostan nuudeleita, niin mä ostan niitä jotain itämainen keltainen karrijuttu. Että sillä mä otin tämän toiseksi, kun mä ajattelin, että tässä on varmaan vähän enemmän makua kuin tossa. Kyllä tulee kunnon karrin maku. Tämä on kyllä tämä on ihan jees, tämän näköistä mössöä. Tämä on huomattavasti maukkaampaa kuin tämä. Siis tässä niin kuin on reilu oikein karrin maku, että tässä oli semmoinen kajanepippurin voimakkuus sillä lailla, että mutta se ei kuitenkaan mennyt sen karrin yli, että toi oli kyllä sillä lailla, että tosiaan varmaan tulee ostettua toistakin, mutta mennään sitten tänne polokneeset puolelle. Tää on sitten tämmöstä. Tää on niinku pasta bolognese, eiks mahda olla. Tässä on kans kyllä hyvä mausteyhdistelmä sillä, että tää oli niinku pikkasen semmoista niinku lainausmerkeissä tulisempaa verrattuna tähän, mutta tässä on kyllä kans ihan hyvät mausteyhdistelmät, että aika lailla tasapeli ton karrin kanssa. Joo, ei tääkään hassumpaa ole sillä lailla, että kun tässä on niinku makua. Tää oli minusta kaikista mauttomin. Ihan syötävää kyllä. Kyllä nää sillä lailla hyviä on, mutta minusta niin sanotaan, että kun vertaa johonkin
maksi tai tommosen mitä jumbo nuudeliin lukee paketissa, eli siinä on 90 grammaa, niin tota, se maksaa jotain 80 senttiä, että niin kun tämän kaarinkin loppujen lopuksi saa 2 isoa pussia nuudelia, että nämä hinnat näissä on vähän tämmöisiä, mutta kyllä tämäkin niin kuin syötävää on, että ei siitäkin ole. Ja mennään sitten tähän silikonkarneeseen, minkä mä jätin viimeksi, kun mä ajattelin, että tämä sitten on se varmaan se mun ykkösherkku. Tämä on tämän näköistä puuroa. Hiukan on sillä lailla pettymys. Oikeastaan, no, syödäänpä ne suun täydeltä ja sanotaan sit uudestaan. Täytyy oikein tarkistaa vielä, että onko tämä vielä tämä on. Tässä on joku sellainen maku, mikä ei. Niin kuin mä alussa sanoin, niin mä olen silikonkarneista video, niin mä laitan kuvauksen linkin. Mä sanoinkin sen jo kyllä. Niin. Tämä on vähän lievä pettymys. Siis kyllä tässä niin kuin maistuu mausteet, että siitäkin ole, että ei tämä mitään mautonta ole, mutta joku tässä on semmoinen juttu, mikä ei oikein uppoa minua. Mä en tiedä mikä mauste se voisi olla. Mutta mä yleensä tykkään kaikista mausteista, että niin, ja sitten katsotaan järjestys, että mikä oli mun makuun, niin tää on 4. sijalla ja sitten tää silikonkarne on 3. sijalla ja tää polognese 2. Ja täytyy sanoa, että tää karri oli kyllä semmonen niinku mun juttu, että se saa multa 1. sijaa. Mutta nehän on makuasioita, ettei siinä mitään. Mutta kyllä nämä siis kaikki maukkaita oli, mutta tämä oli kaikista semmoinen tosiaan miedomman makuinen, että mä en tiedä sitten mikä tuossa silikonkarnes tökki, kun mä kuitenkin tykkään siitä, ettei siitäkin ole. Mutta tämmöistä maistelua tällä kertaa sitten taas, ja kiitos kun katsoitte, ja palataan seuraavien videoiden parissa, ja ei sitten taas muuta kuin morjens!